Tervetuloa uudelle videolle taas pitkästä aikaa. Tosiaan aikaisemmin vähän kokeilin ottaa tällä uudella kameralla jotain settiä, mutta se ei ollut ihan oma juttunsa, vaan sillä kameralla saan sitten tehdä noita TikTok-videoita, Instagram-videoita, tämmösiä pieniä, lyhyitä videoita, jos haluaa jotain siistiä pientä pätkää. Mut joo, jatketaan tällä vanhalla kameralla, niin editointi ja kaikki tämmönenkin on sitten samaa kaavaa, eikä tuu sen osalta mitään uutta sitten eteen ja haasteita, koska pitäähän kaiken olla liian yksinkertaista. Mut joo, töiden parissa täällä jatketaan. Autoja tuossa tuli satamasta 4 autoa, niistä 2 on luovutettu jo asiakkaalle ja nyt tää kyseinen Open Deck BB tuosta tänään luovuttaa asiakkaalle. Sitten Fairlady Zetan kävin tuossa tänään rekisteröinti katsastamassa ja tällä viikolla huomenna pitäisi saapua Suomeen 7 autoa Hankoon ja niiden haku sitten tai kuljetusyhtiön kautta tulee tänne ja katsotaan sitten yhdessä vähän läpi, että minkälaista kalustoa on kyseessä. Tosiaan tämmönen Open Deck BB valkoisena. Tää sitten tänään putsataan, siistitään ja luovutetaan illalla sitten asiakkaalle. Välitysmyyntiin tuli sitten tämmönen yli 400 heppanen Sinkku Turbo Aristo nahkasisustalla. Alustasarjaa löytyy, vannetta löytyy, todella siisti kuntoinen yksilö. Semmonen on sitten uutta omistajaa vailla. On upea laitos. Viime videolla jäätiin siihen, kun Skyllen kanssa oli pientä niin sanotusti vastustusta, eli suuttimien tiivisteet sinne pitäisi vaihtaa ja pientä projektia siinä on kans. En ole tänä vuonna oikeastaan ehtinyt yhtään ton auto kimppuun. Japanin päädystä nyt 2 autoa tulossa talouteen ja mä oon tossa vahvasti nyt miettinyt, että ton Skylinen tosta myisin pois. Koska mulla on toi Chaseri, joka on tehokas peli ja semmonen niinku kesäharraste semmosille ajoille ja en tiedä jaksako lähteä rakentaa sitä toista tehokasta siihen kylkeen. Tilasin Japanista leppoisa kruisailupeliin, vähän erilaisen mitä mulla on tossa aikaisemmin ollut. Katsotaan sen osalta sitten myöhemmin, ei nyt siis tällä videolla vaan sitten kun se auto mahdollisesti sieltä Japanista Suomeen saapuu, että minkälainen auto sieltä oikein tulikaan. Mutta Skyline, se ei ole julkisessa myynnissä ainakaan vielä. Jos joku on kiinnostunut, olisin valmis myymään 23 000. Tosin voidaan tulla hinnassa sitten vähän alaspäin, jos haluaa eri vanteilla, jos haluaa ilman noita Sparko-penkkejä, niin voin tulla niissä sitten vastaan. Moni varmasti sitten tiedustelee, että mitä laitettavaa siellä on. Kytkimen painolaakeri ainakin pitää ääntää. Sitten katalysaattori siellä ei ole tällä hetkellä paikalla, että siellä koko putkisto on vedetty taakse asti yhdellä vaimentimella. Huoltohommia, käyntiin se kyllä lähtee, nyt viimeksi sieltä sitten jostain suuttimen tiivisteen välistä päästiin läpi. Mutta sanon kyllä, että erittäin hyvä aihe on sitten jollekin, jos joku tommosta etsii. Siellä tällä hetkellä noi Wörkin 19-tuumaiset manteet alla, Sparkon jakkarat, USB:n nelipistevyöt sinne just laitettu. Vöistä, penkeistä tonni voin tulla vastaan, vanteista voin tulla tonni vastaan. Oho, miksi tää zoomas, oho, väärä suunta. Mut joo, semmoset. Maalipinta kaipaa kiillotusta ja muutenkin korisarjassa jotain pieniä halkeamia on. Ainakin täällä etupuskurissa. Elikkä tuolta löytyy ja maalipinnassa on sanomista. Mutta semmoinen on, jos joku on oikein kiinnostunut ja rahoitus järjestyy ja pystyn vaihdossakin ottamaan sitten autoa. Voi laitella sitten mulle päin viestiä, jos kiinnostelee. Käyn nyt tuohon Open Deckiin hakemassa rekisterikilvet, niin se myydään tänään sitten rekisteröitynä asiakkaalle tieliikennekäyttöön, eli kilvitettynä eteenpäin. Ja käyn samalla hakemassa yhdet vanteet, mitkä tilasin asiakkaalle talvivanteeksi. Tulee uudet Wörkit sitten ja 18 tuuma koossa tulee asiakkaalle tällä viikolla tosiaan Suomeen toi Toyota Mark X GS, eli GRX 133 ja 15 tonnia ajettuna. Todella siisti peli ja en malta odottaa, että pääsee sen kimppuun ja saa asiakkaalle semmoisen auto sitten alle. Siihen tulee sitten vielä nastarenkaat ja mä leivon ne sitten täällä ja saadaan sitten setti siitä sitten asiakkaalle mukaan. Mut lähdetään nyt hoitaa asioita. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know.
know I'm gon' feed him if you're coming for me. Hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the legs I'm weaving. I can take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite, they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live. Nyt olisi taas päiviä tästä vierähtänyt, että tänään tosiaan perjantai-päivä lähdetään hakemaan tänään Hangosta autoja. Alun perin piti rekalla tuoda ne tänne Mäntsälään, mutta tuossa oli sitten innokkaita harrastajia, jotka halusi lähteä sitten paikan päältä hakemaan niitä ihan kokemusmielessä, katsoa, että minkälaista se on. Ja meitä on nyt 9, eli minä mukaan laskien 9 henkilöä lähdössä hakemaan, 7 autoa siellä, 2 autolla mennään ja 9 tullaan sitten takaisin. Katsotaan sitten, että minkälaista kalustoa oikein sieltä Japanin päästä tänne Suomeen taas sitten tuli. Olen syömässä. Täällä on ihan helkkarimoinen tuuli varmaan. Nyt on autot noidettu tuosta satamasta ja käytiin äsken lounaalla täällä tätä Hangossa. Tuolla ulkona ei oikein pysty kuvaamaan kunnolla. On ihan järkyttävän kova tuuli. Niin tätä se on pelkkää kohinaa sitten, kun katsotaan myöhemmin koneelta videolta. Tai niin, joo kyllä. Ajellaan tästä parhaillaan nyt tuonne Mäntsälän suuntaan. Pari tuntia on matkaa ja... Päästiin eilen tuossa takas Mäntsälään, mutta siinä olikin heti sitten asiakas mulla ja Aristo lähti sitten kaupaksi. Ja heti perään sitten piti yhdestä autosta tehdä vielä kaupat, mikä haettiin tuosta satamasta. En ehtinyt eilen kuvaamaan näitä autoja, mutta vilkaistaan nyt yhdessä läpi. Siitä ensimmäinen, eli Toyota BB 1.5 litrainen etuveto. Siinä on madallusjousta valmiina, vannetta valmiina, siisti väritys ja todella, todella tyylikäs kokonaisuus. Tää on varattuna. Sitten on tämmönen 35 tonnia ajettu Toyota Porte Aero-sarjalla. Ja tosiaan tosi vähän ajettu, tosi siistis kunnos. Siitä tehtiinkin sitten eilen kaupat. Sitten on 35 tonnia ajettu Toyota Crown GRS 184 3,5 litrasella V6:lla. Todella, todella siistissä kunnossa. Sitten tässä Toyota Mark X GS GRX 133 3,5 litrainen V6. Todella, todella siistissä kunnossa. 15 tonnia ajettuna. Ja näitä ei nyt kovin montaa Suomessa ole, että 3 kappaletta taitaa olla ja on upea laitos kaikki puolin. Tää sitten aletaan valmistelemaan ja saadaan sitten asiakkaille luovutettu, kun on valmis. Täällä meillä onkin sitten tämmönen Toyota BB Open Deck keltaisella värityksellä ja semmoista sitten tulee myyntiin. BB:stä tosiaan lavamalli. Tällä erottuu liikenteestä. Tässä sitten meillä on IS350 Lexus, eli 3,5 litrainen V6 2GR moottorilla. Sellainen valmistellaan myyntiin. Sitten siinä on ykköskoppainen Mark X korisarjalla varustettuna nahkasisustalla 3 litrainen V6 3GR. Ja sellainen valmistellaan myyntiin. Useampi päivä painittu nyt näiden autojen kanssa, että on tehty noita huoltoja, tarkastuksia ja rekisteröintikatsastusta, valomuutosta, mitä kaikkea, niin kuin, että näitä autoja saa niin kuin luovutukseen asti. Mutta joo, tästä nyt käytännössä tänään justiinsa rekisteröintikatsastettu tämä Porte, eilen on rekisteröintikatsastettu tuo BB, eilen on rekisteröintikatsastettu toi kyseinen Mark X GS tuolta ja tänään menee vielä rekisteröintikatsastukseen tämä kyseinen Crowni. Crownikin meni kaupaksi. Nämä 4 autoa on myyty tästä setistä, niin saadaan ne mahdollisimman nopeasti asiakkaalle sitten eteenpäin. Siitä kuule laput pois ja kilvet seuraavaksi. Ja tämä otetaan vielä sitten tänään pesuun, saadaan pestyä ja
kilvet haettu ja luovutettu sitten tänään asiakkaalle. Tähän kanssa kilpien haku. Eilen illalla kävin tän huuhtelemassa, pesemässä. Oikea tyylikäs väri tää tämmönen helmiäisoranssi. Tosi makea. Laitetaan tosta lisää valoa. Näille vanteille pitäisi tulla ehkä tänään nastarenkaat, niin saadaan leivottua ne. Ja sitten tää setti on valmiina. Markki pesuu, niin sekin on sitten luovutusta vailla. Eilen illalla yöllä vaihdoin soittimen, vanha soitin pois. Tää GS-sisusta on kyllä tosi makea. Täällä on Alcantaraa, punaista tikkausta, nahkaa. Siellä on Kenwoodin CarPlay-soitin. Lyty Apple CarPlay, Android-auto sieltä ja peruutuskamera veri kans uuden sinne taakse. Niin siellä on oikein hyvin näyttävä kamera sitten. Teki pahaa ajaa, kyllä 15 on niin täyteen, kun ajoi tuolta satamasta sen tänne Mäntsälään. Karkeasti laskin, että se on semmonen hieman päälle 100 kilometriä kuukauteen tässä 12 vuoden aikana. Ihan varmasti sieltä tulee nyt kommenttia, että auto on käynyt siellä 100 000 kilometrin verran ja eikä oo. Alan nyt hoitamaan sitten noita rekisterilappujen täyttämistä. Otan vakuutuksia asiakkaille, ellei asiakas on valmiiksi ottanut. Käyn hoitamassa kilvet, sen jälkeen otan tuon portin työn alle. Hommia vaan hoitamaan eteenpäin, niin saadaan autot sitten luovutukseen ja niin sanotusti alta pois. Tuli Inka hoitamaan ton porten pesun ja kakarat täällä sitten samalla hääräämässä me pikku prinsessa ja penkko. On näissäkin oma hommansa pyöriteltävänä. Velfairi tosiaan sai 20-set talvivanteet alle ja Nissanin Orkkis vanteet, aika hyvän näköiset. Sitten olisi Crownin leimavuoro. Nämä autot haettiin tuossa perjantaina, ne oli iltapäivällä tuossa firmalla ja viikonloppuun pääsi aloittelemaan ja aika hyvin mun mielestä nämä niin kuin on saanut edistettyä. Valomuutos tehty, tarkastushuollot, rekisteröintikatsastus ja tosiaan pesut. Ja tänään on tiistaipäivä ja on melkein 4 autoa valmiina. Plus on ollut sitten soittimenvaihtoa, peruutuskameran asennusta ja se on ollut positiivista, ettei ole ollut mitään semmoista laitettavaa näissä, että tarvii ostaa jotain osia ja odottaa osaa ja vaihtaa osaa. Että kaikki on ollut kaikki puoli kondiksessa. Crown on nyt leimattu moitteita ja rekisterikilvet noudattu kans 3 autoa samalla. Kilven kun saa kiinni, niin siinä on se oma hyvä fiilis, kun tietää, että on saanut yhden auton taas hoidettu alusta loppuun asti tieliikenteeseen. Muistan vielä, kun Japanista tuli oman yrityksen kautta se ensimmäinen auto ja siihen sai kilvet kiinni ja rekisteröity Suomen tieliikenteeseen, niin olihan se siisti fiilis. Näihin autoihin, mihin noin kilvet, niin hoidan noin veroilmoitukset suoraan. Elikkä laittaa veroilmoitukset menemään ja sitten jossain kohtaa arpakone arpoa, paljon tulee veroautolle ja sitten se maksetaan. Ei nyt välttämättä arpakone, mutta välillä tuntuu niin. Loppujen lopuksi aika hyvin on nappiin mennyt omat arviot ja mitä sieltä toteutuneet. Ajattelin, että käyn nyt tuolla alahallilla. Nappaan tästä mukaan nämä osat, vien chaserikyytiin. Täällä on laatikon tarkastusluukut, ihan uudet. Ja sitten toi kumiläpyskä siihen laatikon päätyy. Siellä oli mulla itse tehty semmonen peltilätkä ja tää kumi on kokonaan rikki ja sitä ei oo siellä, niin uudet osat siihen. Sain sitten renkaat perille, laitoin renkaat näillä kyseisillä vörkeille päällä. Siinä on kyllä todella maukas talvisetti, uudet vörkit ja hakkapelität siinä renkaina sitten päällä. Ja nää tulee tosiaan sitten tuohon myytyyn Mark X:ää. Ajattelin, että lainaan nyt tätä Toyota BB Open Deckia tosta hetkeksi. Otan iskuporakoneen tosta mukaan. Tää kätevä tänne lavalle vaan laittaa. Sitten lainaan imuria. Kätevä laittaa vaan lavakyytiin tää. Noin, ihan pieni matkahan tosta vaan ton alas, mutta se imuri kyydissä. Iskuporakone. Sitten vielä vasara mukaan ja teippirulla. Mitä siellä alahallilla tehdään, niin käydään vilkaseen.
varaosat tänne Chaser-kyytiin. Vielä en ole laittanut liikenteestä seisomaan näitä, koska mä vielä kovasti toivon, että vielä jonkun päivän ajan tässä niin kuin ennen talviseisontaa jättämistä. Lupasin vielä yhdelle pojalle, joka tuossa käy aina firmalla vähän autoa ihmettelemässä, on kiinnostunut JDM-autosta, että vielä tässä joku päivä mä pienen kyydityksen sen kanssa teen. Piti jo viime vuonna tarjota tolla kyyti, mutta siitä menikin sitten toi kytkin aika lailla päivää ennen, niin käytiin sitten Markilla pikku lenkki vetämässä, mutta Chaserilla lupasin, niin hoidetaan se vielä tässä ennen talviseisontaa. Siitä sitten kukaan tavarat pois kyydistä. Tätä varten ideaali peli. Noin. Tostahan saa sitten vielä lasin nostettua ja ton tason laskettua ja penkit kaadettua, jolla saadaan vielä enemmän tilaa. Niin tota. Noin. Ja mitä ihmettä mä alan täällä nyt porailemaan ja imuroimaan, niin tosiaan tossa on syy, mitä me täällä tehdään. Elikkä nyt kun talvikausi on käytännössä edessä, mulla on pihalla tangot, talvella ei oikein pysty kunnolla ulkona treenaamaan, kun on helkkari kylmä ja sitten lumikin tulee, niin se jollain tavalla sitten rajoittaa. Niin tänne hommasin patjan, yksi tommonen 2,5 metrin tanko tulee tohon, niin pääsee vetämään sitten settiin ja treenaamaan. Ettei se kehitys nyt täysin sitten lakkaudu taas niin kuin talven aikana, niin pystyy sitten sisällä lämpöisessä tekemään kanssa. Sille etsimään nyt täältä takanurkasta paikka ja sen jälkeen noi tolpat ankkuroidaan tuonne lattiaan kiinni ja tulee tanko sitten siihen väliin. Ei muuta kuin hommi. Muovit napattu pois ja toivo, että toi pysyy tosta, ettei kaadu niskaan tai lattialla tai johonkin. Mut joo, tää on 1,5 metriä leveämpi, mitä mulla on pihalla. Oisin ottanut pihallekin silloin leveämmän, jos olisin tajunnut, että semmonen oli saatavilla. Mut joo, tässä tuplakiinnitys, tuplaklämpsit. Elikkä tulee sitten kaksi kappaletta näin per puoli tolpa ympärille. Ja seuraavaksi sitten mä lähden hahmottelemaan, että kummin päin mä laitan. Laitanko tangon näin päin vai näin päin tänne? Tän mä teen sillä lailla, että mä kasaan sen tässä lattialla, laitan ne tuohon kiinni ja sitten tää nostetaan pystyy ja ankkuroidaan tuonne lattiaan. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Nyt on ruuvattu tää tanko tohon klampseilla kiinni näihin tolppiin ja toi pitäisi nyt nostaa pystyyn ja merkävät paikat, mihin pitää porata ja katsotaan tuleeko tästä mitään vai kaatuuko koko paska mun päälle. Autot napata tuosta vähän eteenpäin, niin ei oo ainakaan linjalla sitten. No joo, siihenhän se sitten niinku asettuu ja eka laittaa tuo yksi kiinni ja sitten tää toinen vatupassilla suoraksi siihen. Ja tässä kun on nyt kaksi tankoa vaan, niin siinä saattaa olla siinä tangossa sitä heilumista. Mutta voi olla, että katson, että saanko sen sidottu sitten seinää koukuilla, että se on molemmille puolelle sitten tukea vähän. Mutta katsotaan, miten se käyttäytyy sitten. Siihen on nyt ankkuroitu tolpat kiinni. Mun pitää käydä hakemaan vielä tuolta räikkeä sopiva hylsy saa kireäksi noin. Hanskatkin otin mukaan, mutta eipähän tullut sitten käytettyyn, niin on kädetkin ihan paskaset. Meen käymään nyt sitten kiristää ne ankkurit. Tosiaan saa sitten sen tangon kiinni maahan ja pääsee sitten vaikka kokeilemaan vähän, että heiluuko se sitten paljonkin. Mutta mua ei se heiluminen lähtökohtaisesti haittaa. Se ei ole niinku siihen omaa tekemiseen kauheasti aikaisemminkaan niinku vaikuttanut, mutta monelle se voi olla niinku, niin sanotusti häiriötekijä, että se häiritsee vähän. Mutta katsotaan sitten paikan päällä, kun saadaan se kiinni ja miltä se vaikuttaa. Nyt on kiristetty tosiaan ankkurit tähän kiinni ja nyt se pitäisi olla kiinni. Sitten pitäisi vaan kokeilla. Kaikki ylimääräinen tyhjennetty taskusta pois, ettei vaan liikaa painoa sitten kun tekee. Voitaishan me sitten kokeilla, että mitä toi kestää. Tää kestää kriite mies. Tähän sitä laittaa musiikkia samalla, että tulee se fiilis kun tekee.
yllättävän vähän se niinku heiluu tai tuntuu mitä heiluu. Se on niinku paljon kiinteämpi mitä mä oletin. Että tossakin kokeilin nyt ihan kahta liikettä vaan, mutta en mä huomannut, että se olisi niinku kauheasti heilunut mitenkään. Iso plussa, toimii omassa käytössä tosi hyvin. Mut joo, ihan muutama pikku kokeilu, nyt ei ole aikaa jäädä treenelle, työt odottaa, niin ylähallinta takas ja autoja pikkuhiljaa tarkastaa ja huoltaa ja saada ne sitten eteenpäin. Nyt on taas vähän kuluja syötelty tuossa autoihin, eli käyty laskut sun muut läpi ja mennyt hakemaan tuohon myytyyn Toyota Crowniin noin rekisterikilvet ja huomenna asiakas tulee sitten junalla tuohon Mäntsälään ja mä käyn hakemassa sieltä sitten kyytiin ja tullaan tänne ja saa tuosta uuden auton matkaa. Menipähän työpäivä taas nopeasti. Äsken tein tuosta kyseisestä Mark X:stä kaupat. Se meni kaupaksi ja tänne BB-tarkastuksen huollon ja valomuutoksen sain aikaiseksi tänään. Ja mä käyn nyt kotona hetken aikaa näkee perhettä. Sen jälkeen mä tuun sitten takaisin töihin. Otan ton Mark X:n tarkastukseen, huoltoon ja teen valomuutoksen. Ja huomenna käyn sitten aamulla rekisteröintikatsastamassa. Yritetään saada tää sitten kans mahdollisimman nopeasti asiakkaalle ajoon. Todella tyylikäs, enkä epäilyttä kauaa olisi rivissäkään. Nyt siltä hommissa huolto aika lailla kohta valmis, valomuutos tehdään ja huomen tosiaan olisi ajatus leimalle mennä. Täällä on etuikkunoissa aika tummat kalvot, niin on niiden poistaminen sit kans tässä edessä, niin ei tuu saamaan noilla kyllä leimasta sitten läpi. Mut nää nyt onneksi lähtee aika nätisti, ettei tarvi kyllä tapella sit tätä kalvo kanssa, että lähtee eikä jää sitten liimoja tohon tai ei tarvi ottaa tuhannes eri osassa sitä kalvoa vekeä. Nää veken, niin sitten katsori tyytyväinen. I just need a place till my mind starts feeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. No, I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything works. Niin, se valomuutos tuli tehtyä ja nastat, ruuvit, maski, sun muut paikolleen, niin on sekin sitten tehty. Tässä nyt niinku kotiin nukkumaan. Oli jäänyt Xenon polttimon sytytin johto vähän huonosti tonne. Ei ollut mennyt kunnolla pohjaan, niin äsken ei palannut valo, mutta se on nyt sinne laitettu kunnolla kiinni, niin palaa taas. Siinä selkeästi naapurit alkanut jollain tavalla pituttamaan autot, mutta joo, otin yhden auton tuosta pois, niin mahtuu tuosta läpi. Ollaan aikaisemmin poikastu totta kai tuosta, mutta jos siinä on joku sattumoisit jättänyt joku asiakasauto tuohon, niin aina ollaan siirretty, mutta tällä mennään. Nyt on niinku viikonloppu ja tänään lauantai työpäivä taputeltu aika lailla ja ajateltiin, että menkukaan käydään chaserilla vähän kruisailemassa ja todennäköisesti saattaa olla vuoden viimeisiä ajoja, ehkä jopa viimeinen, niin lähdetään pyörähtää tuolla Mantaalla, tullaan sitten illaksi vielä kotiin. Enpä huomannutkaan, että siinä rengas tyhjentynyt. Joo, semmonen keissi. Pitää varmaan katsoa, jos sen tosta sais alta vekeä ja käydä ehkä nopea tuolla sisällä katsoa, että mikä homma. A few moments later. Pikaseen otin tuosta tunkin varassa Vanteen renkaan mukaan ja kävin vaihtaa sinne sitten renkaan tosiaan toiselle puolelle ja nyt on rengas vaihdettu ja lähdetään liikenteeseen. Thank you.
Käytiin tosiaan Vantaalla pyörähtää ja käytiin Mäkikaut ottaa pirtelöt. Tossa sun hattu valokuvaajalle. Käytiin ottaa pirtelöt ja ajettiin sitten takas tänne päin. Ja, aika pimeetä ja tommoista kylmää tuolla on. Et, ei ole semmoista fiilistä, mitä tuossa kesällä kukluisaa enää, mutta tuli vaan käyty ajamassa. Renkaassakin oli vielä ihan ilmaa. Hyvin pärjätty. Eiköhän tässä nyt ole kaikki kamat mukana ja otetaan tuon velfairi ja lähdetään kotiin päin. Iltarutiinit ja lapset nukkumaan ja katsotaanko Inka kanssa vielä pakoa vai mitä tehdään. Mäkin katon. Et varmaan kato. Katon. Ei ole katon. Mä pakoilen sieltä. Sä menet nukkumaan. Ei, kun mä pakoilen. Sulla oli nukkumaan meno aika jo kello 6. Ei joo. Tulee jo huomenna. Huomenna on sunnuntaipäivä ja sitten on syysloma käytännössä ohi ja nää menee takas kouluun. Tai no Benkku menee kouluun ja Bella menee sitten päivä kotiin. Vielä ensi viikolla jotkut pikkuajat, kun olin luvannut tosiaan niille firman naapuripojille asuu tuolla lähistöllä, niin olin niille luvannut sitten pienen kyydityksen, että se otetaan vielä ensi viikolla. Ja sit rupeaa olemaan ajot siinä. Se alkaisi olemaan video aika lailla pulkassa. Mä kiitän erityisen paljon, jos jaksoit katsoa videota tänne loppuun asti. Ja tykkää videosta, jos tykkäsit, heitä kommenttikenttää kommenttia, jos jäi jotain mielen päälle. Nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moi!